Oikee täys 8. Vasen loiva sisältä kirraa vähän 130. Huomio varo. Nyppy 10, lyhyt vasen nopea tiukka aja. Varo ulko. 7. Huomio. Pitkä nyppy, lyhyt vasen. Jarru. Oikee hidas kirraa vähän pylväs sisällä. 210. Huomio. Lyhyt oikein nopea tiukka sisältä. Jarru 3. Pitkä vasen hidas tiukka. Aukee yli nypyn sisältä. 100. Nyppy vasen laita täys. 5. Lyhyt oikee. Nopea mene sisältä käännä. Kivi ulkona. Jatkuu. Pitkä oikee loiva aukee. Ja nyppy vasen laita täys 4. Lyhyt vasen täys 100. Huomio. Pikku nyppy liukas jarru 6. Pitkä vasen serpo. Kirraa liukas. 8. Oikee serpo tiukka aukee. 7. Oikee K sisältä kirraa vähän sumppuun. 6. Lyhyt oikee loiva sisältä. 180. Lyhyt vasen täys 7. Nyppy oikea laita. Jarru 6. Lyhyt vasen hidas mene. Kivi sisällä. 150 yli. Huomio. Nyppy vasen laita. Jarru 3. Pitkä oikea hidas tiukka sisältä. Kivi lopussa. Aukee. 170. Huomio varo. Vasen eri kirraa. Jarru. Lyhyt oikea hidas tiukka kivi linjalla. Ahdas silta. 5. Vasen nopea sisältä aukee yli nypyn varo ulko. 7 yli. Notkosta jarru 3. Vasen hidas sisältä kirraa käännä. Ja oikee täys. Vasen eri aukee yli nypyn keskeltä. Jarru 6. Oikein nopea tiukka. Kivi sisällä. Pidä. Ja vasen loiva kivi sisällä. 6. Oikee täys aukee yli nypyn 170. Huomio muista. Hae nyppy oikea laita. Jarru 2. Lyhyt vasen K kivilinjalla kierrä. Jatkuu vasen oikein nopea tiukka. Kirraa. Jatkuu lyhyt. Oikee vasen loiva aukee. Ja nyppy 5. Oikee eri tiukka. Jarru 5. Lyhyt vasen hidas tiukka. Kivi sisällä käännä. Ja nyppy täys 7. Lyhyt oikee täys yli nypyn suppuun 120. Lyhyt oikee täys kivi sisällä. Ja pitkä nyppy keskeltä täys huomio. Lyhyt vasen loiva jarru 5. Lyhyt oikee vasen K tiukka sisältä aukee. Jatkuu lyhyt vasen loiva sisältä.